Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa tämän aamuiseen virtuaaliseen aamukahviimme, jossa olemme tämän muuttuvan lainsäädännön äärellä ja voimme itse asiassa puhua ihan niin kuin säädöstsunamista. Ja oma nimeni on Jaana, mä tulen rakennustiedosta ja moderoin tämän virtuaalisen aamukahvin. Pidetään mikit kiinni ja kamerat kiinni, ainoastaan puhujilla mikit päällä ja kamerat auki, koska tallennamme tämän ja kaikki taustaäänet menee sitten sinne striimiin, jos mikki on unohtunut päälle. Menemme tämän alkuperäisen ohjelman mukaisesti. Meillä on Aktsista Satu Räsänen ja Janni Seppälä avaamassa tätä kiinteistö- ja rakentamisalan säädöstsunamia ja Pia Rämö rakennustiedosta kertoo lopuksi vielä, kuinka meidän palvelut kehittyy tämän uudistuvan lainsäädännön rinnalla ja sitten on varattu aikaa kysymyksille ja keskustelulle sinne loppuun. Ja lopetellaan viimeistään kello 10.15. Kysymyksiä saa esittää chatissa. Jos meillä lopuksi jää riittävästi aikaa, niin saa avata myös mikin. Pyrin nostaa sieltä kysymykset sitten ainakin viimeistään tuohon keskusteluosuuteen. Ja nyt itse asiassa annankin puheenvuoron heti Satu Räsäselle ja Satu myös jakaa tässä pienen videon, joka on myös hyvä johdatus tähän meidän tämän päivän teemaan. Ole hyvä, Satu. Ja otetaan vielä mikki vielä myöskin Satu päälle. Nyt mä en olekaan ihan varma, saanko mä sen tuolta otettua. Näkyykö Janna nyt tämä aloituskuva? Aloituskuva ei näy. Joo. Haluatko, että jaan sen videon? Pyrin jakaa täältä keskitetysti. Meneekö helpommin? Jaa vaan, se on ehkä parempi, että sä jaat sen keskitetysti. Kiva juttu. Ihan pieni hetki. Ja nyt tulee sitten jako ja katsotaanpa. Pieni hetki. Nyt tulee sitten tämä pieni johdanto tähän teemaan. Tulihan Satu näkyviin video. Tuli kyllä. Hyvä. Ja nyt ole hyvä. Joo. Nyt otetaan sun kalvot vielä tähän näkyville. Toivottavasti kaikilla oli äänet kovalla. Se oli tällainen lyhyt johdanto tämän päivän teemoihin ja siihen aiheeseen, että miltä oikeastaan välillä tuntuu näiden säädösten kanssa, kun joutuu työskentelemään. Tuntuu, että niitä tulee ihan niin kuin, todella niin kuin lakiviidakoksi asti, tai säädöstsunami on se toinen tosi tyypillinen termi, mitä tässä yhteydessä niin kuin käytetään. Sitten meillä kuitenkin on nyt tarkoitus tässä tämän kevään aikana tuottaa teille sellaisia palveluja, joissa sitten pystyisimme ja te pystyisitte aina pysymään kuitenkin vähintäänkin oikeilla jäljillä niin kuin siitä, että mitä lainsäädännössä tapahtuu. Ja minun nimi on siis Satu Räsänen, tulen ympäristölainsäädäntöön ja muuhun tällaisen teollisuuden puhtaan siirtymän sääntelyyn keskittyneestä yrityksestä nimeltä Acts. Ja Janne Seppälä on sitten toinen meidän juristeista, joka tänään tulee
tulee puhumaan ja Janne sitten esittelee itsensä tuossa hieman myöhemmin. Mut minun tarkoituksena oli nyt sit puhua teille oikeastaan vähän tämmöistä isommasta taustakuvasta, miten EU vaikuttaa rakentamisalaan ja asumiseenkin ja minkälaisia niin kuin politiikka-painopisteitä meillä tällä hetkellä on ja sitten kurkata hieman siihen, että mitä nyt 2026 vuonna tulee tapahtumaan säädösrintamalla. Ja tässä on nyt semmoinen kuva, joka on oikeastaan semmoinen tiivistelmä siitä, mitkä on niin kuin EUn painopisteet nyt tällä hetkellä. Eli meillä on siellä tämän Ursula von der Leyenin toinen komissio tällä hetkellä istumassa. Siellä on sitten omanlaisensa painopisteet aina tuonne vuoteen 2029 kevääseen, kun tulee sitten EU-parlamenttivaalit ja sitten taas nämä tällaiset tietyn aikavälin 4 vuoden painopisteet voi jossain määrin muuttua. Mutta sitten samalla tämä kuva kertoo myös siitä, että totta kai EUlla on myös niinku toimenpiteitä, niin kuin tiedätte ja tunnette, niin hyvin pitkältä ajalta, jotka on sitten myös semmoisia ei niin liikkuvia ja ne on hyvin niinku pysyviä ja ne vaikuttaa tosi paljon rakentamiseen. Ja tällaiset hyvin pysyvät niinku politiikkalohkot on ehdottomasti niinku sisämarkkinat, joka löytyy tuolta oikealta yläkulmasta. Eli sisämarkkinathan tarkoittaa niin kuin perinteisesti juuri sitä, että kaikki palvelut, tavarat, niin kuin henkilö, työvoima, ihmiset voi vapaasti liikkua EUn alueella, eli ollaan ihan niin kuin EUn niin kuin ytimessä. Ja rakentamisen kannalta täällä sisämarkkinoilla hyvin tärkeää on niin kuin nämä rakennustuotteisiin liittyvät kysymykset, standardit ja CE-merkityt tavarat, joiden niin kuin perusideana on se, että niiden pitäisi pystyä liikkumaan EU-markkinoilla hyvin vapaasti ja saumattomasti ja sitten aina käyttäjä tietää, että se tavara niin kuin vastaa sitä, mitä sen pitäisi vastata. Sitten toisaalta kaikki materiaalit ja aineet, eli niillä ihan vastaava ajatus. Sitten työvoima. Ja nyt jos sitten tuodaan tämän 4-vuotiskauden painopisteitä, niin sitten julkiset hankinnat selvästi nyt on muutoksessa. EU on tuomassa sinne uusia elementtejä, palaan tuossa pikkusen myöhemmin niihin. Sitten on kilpailukyky noussut hyvin vahvasti nyt. Siellä on nämä omnibus-aloitteet, joissa lyhyesti ottaen on kysymys siitä, että yksinkertaistetaan lainsäädäntöä, vähennetään byrokratiaa ja näihin paketteihin, näihin omnibus-paketteihin olette varmasti jo törmänneet, niin kuin esimerkiksi tuolla vastuullisuus, yritysvastuu, kestävyys, raportointiasioissa. Sitten nyt tosi tärkeäksi on tullut digitalisaatio ja EUn tämmöinen yksi fraasi on, että apply AI tai AI. Eli sovella tekoälyä, käytä sitä kaikkialla siellä, missä voit, ja digitalisoidaan näitä niin kuin EUn eri toimintoja ja yhteismarkkinoita myös. No, energia on tosi tärkeä, pysyvä aihe, pitkäaikainen. Siellä tärkeintä rakennusten energiatehokkuussääntely, joka nyt on kansallisesti toimeenpantavissa, tai juuri toimeenpanossa. Sitten tämä ekosuunnittelu on uudistumassa oikeastaan kaikkiin tuotteisiin, paitsi noihin rakennustuotteisiin. Ja sinne on tulossa niin kuin, tavallaan hyvin paljon uutta ja lisää. Sitten nämä energiamerkinnät on jonkun verran myöskin uudistumassa. Sitten tietysti koko uusiutuvan energian aalto, joka sitten vaikuttaa myös rakentamiseen, niin kuin tästä kuvasta ja muuten nämä pienet kuvakkeet vähän kuvaakin sitä, mitä siellä rakentamisessa nimenomaan tapahtuu. Ja sitten toki yleisesti ottaen EU lähtee myös liikkeelle tämmöisessä kaiken sähköistämisen tai sähköistymisen niin kuin, strategisesta ajattelusta, josta on jo vuosia niin kuin puhuttu, mutta nyt siinäkin sitten on tulossa ihan uusia aloitteita. Ilmasto on yksi pysyväisaihe. Tietenkin meillä ilmastonmuutoksen hillintä on edelleen, niin kuin, ei ole missään hyvässä asennossa, niin kuin tiedetään, ja siellä vaaditaan edelleenkin toimia, ja EU on koko ajan tietenkin kiristämässä myös niitä välitavoitteita sinne 2050, jolloin koko EU pitäisi olla hiilineutraali.
Ja täällä tietenkin taas sitten rakentamisessa tämä hiiletön rakentaminen on se iso asia, mikä tulee tuolta rakennusten energiatehokkuusdirektiivin kautta. Ollaan siitä useammillakin aamukahveilla rakennustiedossa jo puhuttu. Jos olette niihin osallistunut, niin tiedätte mistä puhutaan ja pian sitten Janne tuossa palaa siihen aiheeseen. Sitten nyt on ehkä nousemassa myös sitten tämä ilmastonmuutokseen sopeutuminen. Ja sieltäkin on nyt tulossa strategisia aloitteita, jotka sitten voi myös johtaa lainsäädäntöön ja helpostikin näkee, että siinä on myös kytkentää rakentamiseen. Varmasti esimerkiksi rakennustuotteet voi hyvinkin olla kohteena sitten, kun lähdetään EU-tasoisesti tuomaan semmoisia vaatimuksia noihin tuotteisiin, jotka sitten ilmaston niin kuin lämmetessä niin, sitten kestävät sitä muutosta. Vastuullisuuden jo tuossa mainitsin. Siellä on se yritysvastuu, kestävyysraportointi, on vihreää rahoitusta, vihreää väittämiä ja niin edelleen. Ja näissä ehkä tällä hetkellä on sellainen jollakin tavalla ehkä siirtymävaihe. Oli tällainen aika kova rutistus viime komission kaudella ja nyt sitten näiden omnibus-aloitteiden kautta ollaan sitten vähän päädytty semmoiseen yksinkertaistukseen ja sitten myös tämmöiseen niin kuin, stop the clock, eli vähän niin kuin voimaantulon ja tämmöisten pitempien siirtymien kautta sitten vähän jarrutustilaa. No sitten on perinteinen ympäristö. Siellä on varmasti kaikkein isoin asia kiertotalous. Se tulee tässä uudistumaan tämän kauden, eli vielä ennen vuotta 2029. EU-sakin tulee sääntelyä sieltä. Ja tietysti sitten erilaiset päästökysymykset rakennustuoteteollisuuden puolella on merkittäviä. Teollisuuspäästödirektiiviäkin on uusittu ja siihenkin kohdistuu nyt tämmöinen omnibussi, eli yksinkertaistaminen. Ja vesi- ja luontokysymykset, nämä on tärkeitä resurssitehokkuuskysymyksenä. Esimerkiksi vesi on tosi merkittävä, sen tämmöisiä niin kuin kustannuslaskentoja ja tällaisia varmasti tulee niin kuin lisää, eli vettä pitäisi käyttää hyvin tehokkaasti ja nuukasti. Ja luonto sitten liittyy monimuotoisuuteen, sen suojeluun, sen ennallistamiseen. Muistatte varmasti ennallistamisasetuskeskustelun, joka on nyt toimeenpanossa Suomessa. Ja sitten toisaalta myös luonnon niin kuin kykyyn sitoa hiiltä ja olla sillä tavalla myös tämmöinen palvelujen tuottaja. No sitten ihan uusi asia oikeastaan, joka on sitten tulossa niin kuin varsinkin asumisen kautta, niin on tavallaan tämä sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymys. Eli EU niin kuin lähtee siitä nyt, että kun hinnat nousevat, meillä on epävarmuuksia, niin myös sitten tällaisista niin kuin yhteiskuntaa koossa pitävistä asioista, kuten asumisesta, joka on niin perusasia, niin siitä on pidettävä huolta ja siellä on syntynyt sitten tämmöinen strateginen tulokulma, että täytyy EU-markkinoilla ja EU:ssa pystyä tuottamaan EU-kansalaisille kohtuuhintaista asumista. Ja se sitten johtaa taas tietynlaisiin niin kuin toisaalta poliittisiin, mutta sitten lainsäädännöllisiinkin toimenpiteisiin. Eli siellä esimerkiksi tämä lyhytvuokrausasia on sitten noussut EU:n lainsäädäntöagendalle. Mutta siellä on myös sitten kysymyksiä niin kuin rakennuspalvelut, eli että miten niin kuin ne voisi mahdollisimman joustavasti liikkua EU:ssa. Se kytkeytyy myös sisämarkkinoihin toki. Ja sitten toisaalta myös, että voiko näitä valtion tukisäännöksiä helpottaa, jotta sitten tämmöisenä siirtymäaikana, kunnes EU sitten toivon mukaan saavuttaa sen kohtuuhintaisen asumisen tason, niin voiko sitten valtiotukisääntöjä EU-tasolla hieman huojentaa. Tämmöinen iso kuva ehkä auttaa vähän ymmärtämään sitä, että sitten kun sieltä alkaa sinkoilla niitä uusia esityksiä, niin ne on helpommin kytkettävissä, kun tietää, mikä niin kuin tausta-ajattelu ja mikä politiikka siellä taustalla on. Eli ne ei vaan tipu jostakin satunnaisesti, vaan niillä on ihan oma logiikkansa ja toisaalta myös ne tavoitteet.
Ja nyt jos sitten katsotaan ihan nopeasti ennen kuin päästetään Janne tuosta ääneen, niin tässä nyt nimenomaan on kytketty nämä aiheet sillä tavalla omiin sarakkeisiinsa ja tavallaan tämmöisiin omiin kategorioihinsa, jolloin juuri sitten olisi helpompi niin kuin ymmärtää, miksi jotakin on tulossa ja mihin se tavallaan tässä isommassa kuvassa kytkeytyy. Eli nyt jos katsotaan, mitä EU tulee esittämään aika vahvan arvioinnin mukaan, koska nämä jo niin kuin komission työohjelmiin sisältyy ja nämä sisältyy näihin lukuisiin strategisiin asiakirjoihin, niin ihan selvästi julkisten hankintojen sääntely nyt tulee uusiutumaan ja se pitää sisällään kyllä kaikki nämä hankintadirektiivit. Ja varmasti jos rakentamisalan kannalta katsoo, niin kyllä nämä kaikki hiili-elinkaarivaatimukset tulee varmasti uimaan tarjousvertailuihin. Ja siellä myös toisaalta pyritään sitten näitä strategisia infrahankkeita nopeuttamaan näillä hankinnoilla. Ja tulee tämmöistä uudenlaista politiikkaa, nyt vähän niin kuin EUkin kääntyy sisäänpäin, eli tämmöisiä EU-alkuperävaatimuksia voi tulla materiaaleille, eli että niitä saa asettaa sitten julkisissa hankinnoissa etusijalle, jotta me sitten ollaan kilpailukykyisempiä. Tulee kiertotalousvaatimuksia ja varmasti kaikenlaisten rakentamiseenkin liittyvien standardien ja sitten näiden rakennustuotteisiin liittyvän datan rooli kasvaa, eli tämmöistä on odotettavissa. Tuotevastuulainsäädäntö uudistuu myöskin tässä ehkä se perusfilosofia on se, että EU vähän nyt uusii sitä, että miten nämä standardit ylipäätänsä syntyy ja näiden standardienkin sisällöt niin kuin enemmän käännetään sitten tukemaan tätä muuta lainsäädäntöä ja nimenomaan noita poliittisia isoja tavoitteita. Kilpailukyvystä on juuri nyt, itse asiassa ehti juuri tulla teollisuuden vauhdittamisasetus. Tässä on kysymys niin kuin siitä, että näitä tiettyjä strategisia aloja, kuten teräksen valmistusta, sementtiä, alumiinin, auto- ja nettonollateknologioita, niin näitä niin kuin nopeutetaan ja vauhditetaan. Eli liittyy lupajärjestelmiin, eli viedään vähän sitä nettonolla ja kriittisten raaka-aineiden niin kuin asetuksen lupamenettelyajattelua nyt sitten vähän laajemmalle teollisuuteen. On varmasti myös vaikutusta niin kuin rakennusalaan ainakin välillisesti. Energia, sähköistäminen, kuten sanoin, hiili-infrastruktuuri ja markkinat liittyy enemmän tähän, että miten EU:ssa rakennetaan, edistetään tätä hiilen sitomista, varastointia, niitä infraverkkoja. Energiatehokkuuskehys muuttuu ja sitten energia saa myös ihan oman omnibussinsa, jossa sitten uusiutuvaa energiaa koskeva kehys vielä vahvistuu ja silläkin on tiettyjä vaikutuksia sitten tonne rakentamiseen. Perusajatus tuntuu olevan, että rakennukset kääntyy tällaisiksi uusiutuvaa energiaa tuottaviksi, varastoiviksi niin kuin lähteiksi ja siellä myös optimoidaan sen uusiutuvan energian käyttöä, eli vähän niin kuin uudenlainen tulokulma. Ilmasto etenee. Siellä on nyt tuo päästökauppajärjestelmä uudistuksessa. Hyvä huomata, että kakkososa päästökaupasta tulee nostamaan vähän lämmityspolttoaineiden hintoja ja se sitten jossain määrin voi vaikuttaa myös sitten työkoneiden kustannuksiin, käyttökustannuksiin, koska sinne tulee sitten hintapaineita tuon järjestelmän käyttöönoton vuoksi, siis rakentamisala tulee sitten tämän ETS 2 piiriin. Vastuullisuudessa olisi siirtymäaika, niin kuin sanoin. Ympäristössä iso asia, kiertotaloussäädös on tulossa, menee tosi niin kuin monelle alueelle. Ja huomaatte, että kansallisen lainsäädäntöhankkeen kanssa samanaikainen kehittyneet materiaalit, eli täällä sitten on linkitykset juuri rakennustuotteisiin, kiertotalouteen, standardeihin ja sitten mennään myös niihin julkisiin hankintoihin ja tämmöiseen. Eli tavallaan luodaan niin kuin tämmöinen kehys niin kuin materiaaleille. Ja sitten oli tämä sosiaalinen malli. Siellä tosiaan nyt on tulossa tänä vuonna tämä lyhytaikaista vuokraamista koskeva aloite, joka hyvin varmastikin todennäköisesti on säädös. Eli EU tulee säätelemään tätä Airbnb-toimintaa ja sitten oli tuo rakennuspalvelusäädös. Eli tämmöinen lyhyt katsaus ja jos niin kuin hengästyttää tämä, että mitä EU-aloitteita on tulossa, niin meillähän tosiaan tässä palvelussa sitten jatkossa, mikä tuolla vähän loppupuolella sitten Pia ja minä sitä vähän enemmän teille avataan, niin on sitten just tarkoitus, että ette jää yksin tällaisen
tulvan kanssa, että mitä kaikkea on tulossa, vaan meidän uusissa palveluissa pääsee sitten seuraamaan, että mitä näille kullekin säädökselle tapahtuu, milloin ne on tulossa voimaan ja mitä uutta on tulossa. Eli näiden kanssa ei sitten tarvitse jatkossa yksin pähkäillä. Ja nämä esitykset, mitä tässä oli, nämä on kaikki aikataulutettu nyt 26 vuodelle. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että milloin ne Suomessa on ja milloin ne soveltuu, niin sitten mennään semmoinen ainakin parisen, jopa 3 vuotta eteenpäin. Eli nämä on niitä asioita, joita kannattaa ennakoida, pitää silmällä ja tietää, että näitä on tulossa. Nyt sitten Janne pääsee puhumaan kira-alaan vaikuttavista kansallisista lakiuudistuksista. No niin, terve vaan kaikille. Minä olen Janne Seppälä ja minäkin olen sieltä Actsista. Mun ehkä tämmöisiä erityisosaamisalueita on tämän kaavoituksen ja rakentamisen lisäksi myöskin tämmöinen vanhanaikainen maa- ja kiinteistöoikeus, mutta kaikenlaista on tullut tehtyä ja kirjoittelen väikkäriä tässä samalla aaltojuridiikasta. Ja mä en tänään lue mun kalvoja ääneen kaikkea, koska te tulitte saamaan nämä kuitenkin itsellenne, joten pointtaan vaan sieltä tärkeimmät asiat esiin, jotta sitten tässäkin esityksessä saadaan siihen säädösviidakkoon, joka meidän ympärillä jatkuvasti rehevöityy, niin siihen sitten tämmöistä niin kuin selkeyttä. No, rakentamislakihan on meille kaikille hyvin rakas ja me tiedämme, että on tullut tämmöinen 6 asetuksen sarja tässä parin vuoden aikana. Siitä me emme tänään enää puhu mitään. Niistä on hyviä muutoskortteja olemassa rakennustiedolla. Sitten meillä on tällä hetkellä sisällä eduskunnassa tämmöinen maanpuolustukselle tärkeiden tuotantolaitosten sijoittamislupahanke, josta puhutaan kohta vähän lisää, jonka me olemme nimenneet leikillisesti Lex Forsythiksi, koska se on hiukan ehkä sen oikeustapauksen jäljiltä syntynyt lainsäädäntöaloite, toki hyvin tarpeellinen muuten. Sitten meillä on, kuten varmasti monet tietää, niin meillä on käynnissä rakentamislain toinen korjaussarja, jota odottelemme tässä innokkaasti, joka pääsääntöisesti toimeenpanee EPBD-direktiiviä, mutta myös monia muita pikkuasioita tulee siellä mukana. Mutta tämässä esityksessä tulee näyttelijä myös paljon muita lakeja ja rakentamislakikin saattaa joutua tämän vuoden aikana peräti 3 muutoksen kohteeksi, jos huonosti tai käy niin niistä sitten lisää kohta. No, mikä tässä tuunaussarjassa ja toisessa korjaussarjassa on tärkeintä, niin siellä voisi sanoa sillä tavalla, että ydin on siis se, että kun meillä tähän asti on ollut lähes nollaenergiarakennuksia, niin jatkossa meillä sitten pyritään rakentamaan päästöttömiä rakennuksia tai saneeraamaan olemassa olevia rakennuksia päästöttömiksi. Päästötön on samalla tavalla laskennallinen käsite kuin tämä lähes nollaenergiarakennus, eli ei tarkoita tietenkään oikeasti päästötöntä välttämättä. Lisäksi siellä muutetaan rangaistussäännöksiä jonkin verran. Niissä ei ole mitään kovin tärkeää välttämättä. Ja sitten nostetaan maankäyttö- ja rakennusasetuksen tavallaan pykälät tänne lakitasolle oikeastaan vähän senkin takia, että siinä maankäyttö- ja rakennusasetuksen tavallaan siinä asetukseen ei enää olisi jäänyt muuten mitään. Niin tämmöisiä muutoksia. Sitten siellä korjataan yksi tai-sana ja-sanaksi ja sitten siellä muokataan siirtymäsäännöksiä vähän niin, että näillä soveltuvilla insinööreillä on sitten edelleenkin jatkomahdollisuus toimia alalla niin kuin ennenkin. Sitten tosiaan siellä tämä lyhytvuokraussäännökset on myöskin tulossa mukaan. Ja tosiaan tämän lainhan pitäisi olla jo voimassa alkuperäisen suunnitelman mukaan, mutta katsotaan milloin se tulee. Toukokuulla se on pakko hyväksyä, koska tämä liittyy sen direktiivin toimeenpanohankkeeseen. Voimaantuloon en uskalla myöskään vielä sanoa, mutta toki halutaan mahdollisimman pian voimaan. Lyhytvuokrauksesta me tiedetään tällä hetkellä sen verran, että tulee tämmöisiä aikarajoja, eli voidaan lyhytvuokrata 4. vuosi, jonka kunta voi pidentää puoleksi vuodeksi sopivaksi katsomillaan asemakaava-alueilla. Ja siihen on oma menettelynsä, miten kunta tämmöisen päätöksen tekee. Eli siellä on kuulemisvelvoitetta ja muuta tällaista näin. Ja sitten
Nämä rajoitukset ei kuitenkaan enää jatkossa koske loma-asuntoja, eivätkä ne koske haja-asutusaluetta. Ja tällä tavalla sitten tietysti pyritään ohjaamaan tämä niihin ympäristöihin, mistä häiriö on niin kuin, häiriöt Airbnb-käytöstä ovat suurimmat, niin rajoittamaan tätä lain tosiasiallista soveltamisalaa. Ja tosiaan sitten niin EUsta on tulossa tämä lyhytvuokrausaloitetta, joten toisin sanoen tämä nykyinen lyhytvuokraussääntely ei sitten välttämättä tule kovin monta vuotta elämään, mutta että katsotaan mitä sieltä tulee. No tosiaan direktiivi, tämä rakennusten energiatehokkuusdirektiivi eli EPBD on hyvin laaja ja aiheuttaa muutoksia hyvin moneen lakiin ja tulee jopa uusia lakeja. Ja siellä tietysti nämä energiatehokkuusvaatimukset kuinka ollakaan kiristyy ja sitten meillä on ollut tämmöinen hallituksen linja, että on pyritty hyödyntämään direktiivin joustoja tässä toimeenpanossa. Rakennusvalvonnan kannalta tässä on sellainen kiinnostava näkökulma, että aika usein näiden joustojen tavallaan, että kun tulkitaan milloin jousto on hyväksyttävä, niin aika usein se on rakennusvalvonnan jollakin tavalla päätettävissä tai päätettävänä, että onko energiatehokkuusvaatimuksista tai jostakin muusta vaatimuksesta mahdollista poiketa. Ja sitten tosiaan näistä kerron kohta näistä lisää, mutta yksi tämmöinen muutos on myös sitten se, että jatkossa jäsenvaltioiden pitää laatia tämmöinen kansallinen rakennusten perusparannussuunnitelma. Se on ympäristöministeriössä käynnissä, mutta sitten me näemme sitten, että mitä siitä loppujen lopuksi seuraa sitä suunnitelmasta, eli mitä ideoita sinne tavallaan tulee. No joo, rakentamislakia muutetaan tuossa äsken mainitussa tuunaussarjahankkeessa. Sen lisäksi meillä on ollut tämmöisiä asetuksia tuossa viime kesänä lausunnolla, joissa käytännössä niin kuin säädetään siitä, että millainen on uusi päästötön rakennus, miten sellaiseksi voidaan parantaa rakennus ja mitä kertoimia käytetään, kun tätä päästöttömyyttä lasketaan. Nyt sitten tuossa viime viikolla lausunnolle tuli lisää lakeja ja asetuksia. Sieltä tuli laki rakennuksen energiatehokkuudesta, joka on kokonaan uusi. Sitten tuli automaatio- ja latauspistelain päivitys. Ja sitten tuli niin kutsuttu energiatodistuslakipaketti, missä on sitten kaikki energiatodistukseen tavalla toisella liittyvä lainsäädäntö. Ja totta kai me ymmärretään, että tällä hetkellä, kun se direktiivin kansallinen toimeenpanopäivä tikittää siellä toukokuun lopulla, niin tällä toimeenpanohankkeella on vähän kiire. Ja on aika selvää, että samalla varmaan syntyy muutostarpeita muuhunkin kansalliseen lainsäädäntöön, rakentamismääräyskokoelmaan esimerkiksi. Eli tämä alkaa säteilemään vielä ehkä vähän ympäri ja voi joku muukin asia vielä, joku muukin dominopalikka voi vielä liikahtaa. Ja samaten totta kai RT-kortteja joudutaan sitten samasta syystä myöskin uusimaan. No joo, tämä uusi energiatehokkuuslaki rakennuksille, niin tosiaan tässä vaatimukset tietysti kiristyvät ja tämä koskee nyt alkuvaiheessa toimistoja, liikerakennuksia, majoitusliikerakennuksia, opetusrakennuksia, liikuntahalleja ja sairaaloita. Ja siellä laissa on käytännössä arvot, että mitä E-lukua tämä rakennus ei saa ylittää. Ja tämä koskee nyt siis olemassa olevia rakennuksia. Sitten rakennusvalvonta voi halutessaan vapauttaa rakennuksen näistä tiettyjen edellytyksen täyttyessä näistä energiatehokkuusvaatimuksista, mutta kuitenkin pitäisi tehdä jotain. Sitten lisäksi pienellä taas viiveellä tulee näihin samoihin rakennusluokkiin, mutta vähän portaittain, niin velvollisuus ottaa käyttöön aurinkoenergialaitteita. Taas, jos se on taloudellisesti kannattavaa, teknisesti tai toiminnasta toteutettavissa. Ja nyt kun tuossa edellisessä kohdassa rakennusvalvonta pystyy tavallaan myöntämään sen vapautuksen, niin sitten tässä seuraavassa kohdassa on näin päin hallinnoitu, että omistaja voi vain jättää tekemättä, mutta jos rakennusvalvonta kysyy, niin silloin pitää esittää selvitystä, että oliko tämmöiselle poikkeamiselle edellytykset, eli toisinaan olinko itse tullut siihen tulokseen perustellusti, että vaikka aurinkoenergialaitteen asentaminen ei ollut taloudellisesti kannattavaa tai teknisesti mahdollista.
No, automaatio- ja latauspistolaki, niin puhutaan ensin näistä lämmityksestä ja ilmanvaihdosta ilmastointijärjestelmistä. Niille ei tapahdu ensiksi juuri mitään tässä säännösmuutoksessa, mutta sitten niin vuonna 2029 tämä nimellistehoraja laskee 70 kilowattiin, joka tarkoittaa sitten sitä, että uusia lämmitys-, ilmanvaihto- ja ilmastointijärjestelmiä tulee tämän lain soveltamisalan piiriin. Ja sitten tavallaan toinen aalto sitten tähän samaan asiaan on sitten se, että tulee myös tämmöisiä, rakennus tulee varustaa vyöhykkeittäin automaattisilla valaistuksen säätölaitteilla, joissa tulee olla läsnäolo-ohjaus. Nämä tulee sitten pienillä viiveillä näiden edellisten jälkeen, eli näiden automaatio-ohjausjärjestelmien jälkeen tai lämmitysjärjestelmien jälkeen. Sitten täällä latauspistepuolella tilanne on sitten se, että lain soveltamisalaa yritetään sillä tavalla muuttaa, että jokainen parkkipaikka ikään kuin tavallaan ajatuksellisesti kytketään johonkin rakennukseen, joka sitä parkkipaikkaa käyttää. Ja jos tätä parkkipaikkaa ei ikään kuin käytä kukaan tai se ei ole kenellekään korvamerkitty jollakin tavalla, niin sitten se yritetään saada lain soveltamisalan piiristä pois. Tämä voi vaikuttaa tämmöisiin niin sanottuihin pelkkiin parkkitaloihin, tämä soveltamisalan muutos. Sitten niin ideana on sitten se, että ensivaiheessa tulee tosiaan niin säädöksiä siitä, tai määräyksiä siitä, että miten olemassa olevissa ei-asuinrakennuksissa laitetaan näitä latauspisteputkituksia. Ja sitten, niin sitten tulee myöskin näitä uusiin rakennuksiin tulee myöskin latauspistevelvollisuuksia, mutta niissä on sitten vähän niin kuin uusissa rakennuksissa ne velvoitteet on tietysti kireämpiä, kun on mahdollisuus enemmän vielä muutoksia tehdä, kun rakennusten on rakennettu. Ja lisäksi tämän laissa tulee myös olemaan säännökset niin polkupyöräpaikkojen minimimääristä, joka nyt on hiukan karkeasti 2 per asunto, mutta ne on hyvin monimutkaisia ne että montako per mitäkin pitää olla. Ja tosiaan sitten näissä on hyvin paljon myös tämmöisiä, niin kuin paitsi että pitää olla valmiita latauspisteitä, niin pitää olla myös niin kuin valmiiksi putkituksia ja näitä esikaapelointeja. Eli tässä tavallaan varustaudutaan siihen, että näitä velvollisuuksia tullaan myöhemmin EU-tasolta nostamaan, että montako sähköpaikkaa pitää olla. Energiatodistuspuolella keskeisin uutuus on se, että tänne laitetaan tämmöinen vapaaehtoinen perusparannuspassi. Sitten niin energiatodistus halutaan jatkossa näkyville kaikkiin rakennuksiin, paitsi asuinrakennuksiin. Ja energiatodistuksen laatimismenettelystä tulee sellaisia muutoksia, että jatkossa tämmöinen energiatodistus voidaan tehdä tämmöinen yksinkertaisen menettelyn päivitys. Eli jos siellä rakennuksessa muutetaan joku yksi selkeä asia, vaihdetaan ilmanvaihtokonetta jotakin muuta, niin energiatodistusta voidaan päivittää niin, että tämä huomioidaan tämä tehty muutos siinä energiatodistuksessa. Ja tämä ei tavallaan pidennä sen todistuksen voimassaolopäivää niin kuin semmoinen oikea uusi energiatodistus tekisi, mutta näistä voi olla jossakin tilanteessa hyötyä, että saadaan rakennuksen energiatodistus sitten niin paremmaksi. Ja lisäksi tulee myös mahdollisuus jossakin määrin toteuttaa näitä energiatodistuksen, kun niissä pitää tutustua siihen kohteeseen, niin sitten suorittaa tämä kohdekäynti etänä tietyin rajoituksin. No niin, sitten ei tässä vielä kaikki, eli näissä samoissa lakipaketeissa on sitten myös puututtu näihin vähähiilisyysvaatimuksiin. Ja tässä nyt sitten muutetaan rakentamislakia siten, että näihin
pientaloihin tulee myös näitä hiilivelvollisuuksia. Ja niin, siirtymäaika on sellainen, että vuoden 2028 alusta näitä uusia velvoitteita, eli ilmastoselvityksen tekemistä myös näissä muissa rakennuksissa ja tiettyjen näiden siis hiiliraja-arvojen noudattaminen alkaa sitten koskea ensin aluksi suuria muita rakennuksia, eli 1000 neliön rakennuksista ylöspäin, ja sitten vuoden 30 alusta aletaan sitten soveltaa näitä säännöksiä myöskin pieniin muihin rakennuksiin ja näihin erillispientaloihin. Sitten vähähiilisyyden laskennassa etusija määritellään täällä laissa ja asetuksissa jatkossa niin näihin EU-säädösten perusteella saatuihin tietoihin, eli tämä kansallinen päästötietokanta tai muut menetelmät jää sitten ikään kuin vähän sivuun siinä. Sitten niin ilmastoselvitysasetusta muutetaan niin, että siellä jatkossa määritellään myös rakennuksen kunnossa ja ylläpidon laskentatapa ja rakennuksen olemassaoloaikana tehtävien korjausten päästöt ja niiden laskentatapa. Eli nämä jatkossa tulevat kuulumaan myös rakennuksen hiilijalanjälkeen. Sitten lisäksi hiilikädenjäljen laskentaa muutetaan niin, että siellä huomioidaan energiana hyödynnettävät rakennusmateriaalit. Eli jos rakennustyömaan esimerkiksi aikana poltetaan jotakin rakennusmateriaalia jossakin tai näin, niin silloin se käsittääkseni todetaan, että se niin kuin vähentää sen rakennuksen haitallisuutta, kun se korvaa muuta energiaa. Ja sitten tosiaan, kun raja-arvoasetus annettiin tuossa alkuvuodesta, niin silloin raja-arvoasetuksessa oli tämmöinen erityistilanne pykälät, eli raja-arvot voidaan ylittää erityistilanteissa jostakin muutaman vuoden päässä, kun nämä erityistilannesäädökset tulee voimaan tai erityistilanne-pykälät tulee voimaan, niin sitten siinä vaiheessa tosiaan päätettiin, että nämä laitetaan tänne laitan tänne ilmastoasetukseen se, että miten lasketaan erityistilanteissa nämä hiilipäästöt ja miten ne kuuluu raportoida. No tosiaan äsken viittasin tähän maanpuolustustärkeisiin laitoksiin, niin niille tosiaan tulee tämmöinen sijoittamislupamenettely. Niitä voi sijoittaa tällä menettelyllä vain alueille, missä ei vielä ole asemakaavaa. Ja koko tämän järjestelyn etu on toki sit se, että näistä prosesseista ei voi valittaa rakennuslainsäädännön näkökulmasta kerran. Eli kun ei ole erikseen kaavaa ja lupaa, niin valitusoikeus on sitten vaan tästä sijoittamisluvasta. Käytännössä puolustusvoiman lausunto ratkaisee sen, että onko kyse tämmöisestä, onko laitos tärkeä maanpuolustukselle. Ja sitten tämän sijoittamislupamenettelyn lisäksi niin tulee sitten tämmöinen aloittamislupaa koskeva, voisiko sanoa poikkeussääntö, eli jos jollekin hankkeelle, jota puolustusvoimat pitää tärkeänä, on tarvittu jostain syystä poikkeuslupa, niin vaikka tämä poikkeuslupa ei ole lainvoimainen, niin voidaan silti myöntää rakennusvalvonnasta erillinen aloituslupa tälle hankkeelle. Sitten siirrytään tänne alueidenkäyttölain ja yhdyskuntakehittämis- ja rakentamislain piiriin, ollaan siis maankäyttö- ja rakennuslain perikunnassa, niin kuin mä tätä leikillisesti nimitän. Ja uutta alueidenkäyttölakia odotellaan parasta aikaa tässä joidenkin viikkojen kuluttua eduskuntaan, ja samaan aikaan nämä yhdyskuntakehittämislaki ja yhdyskuntarakentamislaki ovat tulleet lausunnolla, ja niistä tietysti kannattaa lausua, jos tarvetta on. Alueidenkäyttölakiuudistuksen tavoitteet lukevat täällä alhaalla, jos tavoitteiden itse lukea, ja siellä varmaan tämä tuuli- ja aurinkorakentaminen tällä hetkellä ehkä keskeisin kysymys, mikä siellä tätä lakia viivyttää. Ja sitten tämä homma on tarkoitettu toteutettavaksi nyt sitten niin, että kun saadaan uusi alueidenkäyttölaki, niin se vanhat tavallaan sieltä poistetaan ne
pykälät, mitkä tulee uuteen alueidenkäyttölakiin sieltä nykyisestä alueidenkäyttölaista, ja se lain jäännös nimetään sitten uudelleen, johon jäävät sitten nyt nämä katu- ja kaavojen toteuttamisasiat, ja sille annetaan nimeksi kaavojen toteuttamisesta annettu laki. No mikä näissä laissa on uutta, koska vanhoja pykäliä niin paljon siirtyy? Yhdyskuntakehittämislain puolella maanomistajille tulee vastuu osallistua yhdyskuntarakentamisen kustannuksiin myös poikkareissa ja puhtaan siirtymän sijoittamisluvissa. Kehittämiskorvauksen määräämisen tavallaan sitä kehittämiskorvauksen laskennan rajaa, että kuinka paljon eteenpäin ja taaksepäin tehtyjä kunnan toimenpiteitä voidaan ottaa huomioon kehittämiskorvauksen määräämisessä, niin sitä hiukan täsmennetään, että siihen tulee 15 vuoden raja. Kunnan pitää jatkossa julkaista maapoliittinen ohjelma ja sitten niin kunnalta poistuu oikeus saada katumaa ilmaiseksi. Yhdyskuntarakentamislain puolella on ehkä nämä yleisten alueiden taitorakenteet, johon tuossa viitataan, on ehkä semmoinen suurin muutos ja samalla tämä kunnalle mahdollisuus antaa hallinnollisia sanktioita muun muassa luvattomista kaivuutöistä. Lisäksi meillä on tekeillä syyspuolella tulee sitten todennäköisesti eduskuntaan niin lakiesitys siitä, miten rakennusvalvonta voitaisiin järjestää niin, että olisi riittävät resurssit ja yhtenäiset tulkinnat. Sitten mennään muihin vuoden 2026 lakimuutoksiin. Niistä ensinnäkin niin meillä on tämmöisiä asumisen ja kiinteistönpidon puolelle monenlaisia lakimuutoksia. Asuntokauppalakia, eli lakia, joka säätelee sitä, kun myydään osakehuoneistoja käytännössä, niin sinne tulee joitakin uusia pykäliä siitä, että miten nämä rakentamisaikaiset vakuudet vapautuvat. Sitten se tulee säännöksiä rakennustyön tarkkailijasta, jonka rakennuttajan edustajat tai siis taloyhtiön, siis nämä tulevat asukkaat voi nimittää. Ja sitten meille tulee taloyhtiön konkurssitilanteiden vaikutuksesta asuntokauppaan myös muutamia säännöksiä. Asunto-osakeyhtiölain puolella sitten niin puututaan tai annetaan eväitä siihen, mitä voidaan puuttua taloyhtiöiden häiriötilanteisiin ja ottaa asunto helpommin hallintaan. Miten voidaan ajaa taloyhtiö alas, kun rahat loppuu ja tarvetta ei enää ole. Ja sitten niin miten nyt kun tuolla toisaalta tulee näitä latauspistevelvoitteita, niin miten nämä latausmahdollisuuksien niin kuin asunto-osakeyhtiö näkökulmasta, miten saadaan helposti tehtyä niin, että siellä pystytään paremmin päättämään, että kuka ne latauspisteet maksaa ja miten niistä vastiketta peritään. Sitten siellä jatkossa, kun tehdään näitä remontteja, missä muutetaan toimistoa asunnoksi, niin pyritään saamaan siihen toimistoon tai liikehuoneistoon jatkossa helpommin asunnon vastike. Sitten myös ikkunan kunnossapitavastuu siirtyy yhtiölle ja tupakkalaki on myös samaan aikaan auki ja tällaisia muutoksia on tekeillä. Sitten asumisoikeustalopuolelle tulee pykäliä, miten saadaan asumisoikeustalo lopetettua käytännössä, eli miten saadaan muutettua asuntoja vuokra- ja omistusasunnoksi mahdollisimman helposti. Sitten huoneenvuokralakien muutokset on myöskin käynnissä. Niissä on lähinnä pyritään helpottamaan irtisanomista, sopimuksen purkamista ja hiukan selkeytetään toimintatapoja, että miten tavallaan kun vuokrasuhde loppuu, niin mitä voidaan tehdä esimerkiksi irtaimistolle. Tätäkin odotetaan loppukeväästä tulevaksi. Sitten niin tämmöinen sektori kuin vastuullisuus, niin meillä on tulossa monenlaisia muutoksia silläkin sektorilla. Ensinnäkin niin vihreän siirtymän kuluttajansuojadirektiivi ja tavaroiden korjaamisdirektiivi on tässä kansallisessa toimeenpanossa tällä hetkellä tuolla noin, ja niistä tulee tarkkuusvaatimuksia vihreiden väittämien käyttämiseen. Eli voi olla, että katsotaan sopimattomaksi menettelyksi, jos esittää semmoisia vihreitä väittämiä, jotka täytetään näitä tiukkoja kriteerejä, mitkä vihreälle väittämälle on. Eli milloin saa väittää, että joku tuotanto tai palvelu on vihreä. Tai ekologinen tai hiilineutraali tai muita vastaavia sanoja. Ja lisäksi niin meille tulee tämmöistä merkintöjä kestävyystakuusta ynnä monenlaisia muita merkintöjä, mitkä aiheuttavat erilaisille tuottajille todennäköisesti ongelmia.
No sitten luonnonsuojelulakia muutetaan hiukan sillä tavalla, että voidaan näitä luonnonarvohehtaareja käyttää myöskin ympäristötekoihin. Ja sitten tietysti meillä on myöskin tämä, että rakennusyritysten kannalta näitä kestävyysraportointivelvoitteita vähän keventää, niin kuin ehkä Satu tuossa alusta taisi mainitakin. Sitten tämä ekosuunnitteluasetus, niin ekosuunnitteluasetus tuo meille tämmöisen niin kuin digitaalisen tuotepassin. Ja niistä sitten käytännössä komissio antaa tarkempia kuvauksia, minkälaisen digitaalisten tuotepassien pitää eri tuoteryhmissä olla. Mutta että digitaalisen tuotepassin tarvitsee sisältää tietoja, mistä tuote on tullut, tietoja, mitä haitta-aineita siinä on, tietoja, miten tämä tuote voidaan korjata, miten se kuuluu kierrättää, ynnä muuta. Ja tämä liittyy siis siihen, että meillä on tavallaan tulossa tämmöisiä pakollisia korjausvelvollisuuksia näihin erilaisiin tuotteisiin pikkuhiljaa. Seuraava. Sitten meillä on lisäksi, koska tämä on vähän tällainen ei tässä vielä kaikki tyyppinen esitys, niin sitten meillä on myöskin tämmöinen ratalaki ja maantielaki ovat uudistushankkeella myös tuossa syksyllä, ja siellä on tämmöisiä levähdyspaikkoja koskevia säännöksiä, ja sitten siellä on tämmöinen kiinteistökohtainen meluntorjunta, eli tähän asti on voitu tehdä näitä meluaitoja ja meluvalleja vaan siellä väylänpitäjän kiinteistöllä, niin jatkossa niitä voitaisiin niin kuin mahdollisesti vaikka vaihtaa omakotitaloon paremmat uudet ikkunat, jotta ei tarvitse rakentaa meluvallia. Tämän tyyppisiä hankkeita siellä on väyläpuolella menossa. Sitten meillä on tietysti tuo kiertotalouslaki on pöydällä, ja siitä on julkaistu mietintö, mikä kannattaa lukea lähes kaikkien, koska meidän kaikkien elämä jotenkin liittyy jätteeseen. Me tuotamme se taikka lopulta itsekin muutumme sellaisiksi. Ja sitten tosiaan hankintalaki on sitten myöskin auki, ja nyt sitten tämä on nyt ikään kuin eri muutos kuin se, mistä Satu äsken puhui, eli nämä ovat nyt jo Suomessa olevia hankintalain muutoksia, jossa pyritään tähän samaan, että kilpailu olisi tehokkaampaa käytännössä. Mutta että sitten totta kai tämä Satun mainitsema hankintapuolen muutokset EU-ssa tosiaan raskeutuu sitten vielä parin vuoden päästä ja muuttaa tilannetta lisää, luultavasti kuitenkin samaan suuntaan. Tässä oli mun tämmöinen hektinen puheenvuoro. Laittakaa chattiin kysymyksiä, jos haluatte johonkin tarkennusta näistä. Siirrän seuraavaksi puheenvuoron sitten Pia Rämölle rakennustiedosta, joka kertoo näistä uusista palveluista. Ja sitten varmaankin tuo Satukin siinä vähän sitten kertoo lisää siinä samassa yhteydessä. Kiitos. Joo, kiitoksia Janne. Niin me jatkamme nyt sitten Sadun kanssa tästä, että miten rakennustiedon palvelut kehittyvät ja uudistuvat tämän uudistuvan lainsäädännön rinnalla. Mulle tuli itse asiassa ihan jo hiki melkein jo ihan siitä, että mä kuuntelin tätä, miten tavallaan niin kuin erilaisia lakeja ja asetuksia tulee ja mihin kaikkiin ne tulevat vaikuttamaan. Tämä on tosi hektistä nykyään, ja jo 15 vuotta sitten minulle kerrottiin, että EU:sta tulevan turvallisuus- ja ympäristölainsäädännön määrä on logaritmisesti kehittyvä ja logaritmisesti kehittyvä ylöspäin, niin sen seuraaminen ei välttämättä ole hirveän helppoa. Sen seuraaminen, kaiken tämän seuraaminen ei ole kauhean helppoa. Mä ajattelin kertoa teille tämmöisiä omakohtaisia kokemuksia näistä säädöstsunamin murheista. Mietin tavallaan tätä liiketoiminnasta tai vastaavana ihmisenä tai asiantuntijana. Pyysin jopa tekoälyä tuossa kuvailemaan, että miltä oikeasti tuo asia tuntuu, ja tekoäly kuvasi tällaiset ei niin ilahtuneet henkilöt tästä lainsäädännön seurannasta. Mutta mä voin itse ihan samaistua tuohon vasemmanpuolimmaiseen naiseen sillä tavoin, että vedin pitkään kiviainesliiketoimintaa, ja siellä tärkeää on se liiketoiminnan suunnittelu vähintään 10 vuoden päähän, yleensä mielellään jopa 20 vuoden päähän, jossa tärkeää on sitten omistaa niitä tontteja, eli siellä puolella puhutaan kiinteistöistä.
niiden kiinteistöjen tasearvot ovat useita satoja tuhansia, miljoonia jopa, ja se on se kaikkein isoin assetti sillä puolella. Suomessa muuttui ympäristölainsäädäntö, jossa todettiin yhtäkkiä, että niitä varantoja ei saakaan hyödyntää, eli niitä ei saakaan louhia tietyllä metrimäärällä, jos asutusta on lähellä. Käytännössä se tarkoitti sitä, että taseessa olevat 100 000 eurot menettivät merkityksensä, eli ne piti vetää alas tuloksesta. Se ei ollut mitenkään kauhean ilahduttava tieto, että yhtäkkiä yhtenä vuonna lähtee useita satoja tuhansia, joillakin yrityksillä jopa miljoonia euroja tuloksesta. Mutta koska sitä pystyttiin ennakoimaan, eli saimme sen tiedon riittävän ajoissa, niin pystyimme louhimaan sitä varantoa etukäteen, jolloin ne menetykset eivät olleetkaan niin suuria. Mutta voitte kuvitella, miltä se tuntui, kun tavallaan tämä lainsäädäntö muuttuikin siten, miten tavallaan ei ollut kukaan osannut kymmeniä vuosia sitten ajatella. Toinen asia oli tavallaan se, että jätelain muutoksia, jolloin jätteestä saattoikin tulla tuote. Jätteenkäsittelylaitoksen luvittaminen saattaa maksaa 300 000 euroa, jopa enemmänkin. Sen sijaan sitten taas tuotantolaitoksen luvittaminen on muutamia kymmeniä tuhansia. Eli oli tosi tärkeää tietää, että tuleeko tällainen muutos, muuttuuko se jäte tuotteeksi jossain vaiheessa, jos se sama tavara tehdään siellä laitoksella, jatkojalostetaan. Eli missä vaiheessa sen uuden laitoksen luvittaminen kannattaa pistää liikkeelle, maksanko siitä nyt 300 000 vai ensi vuonna 30 000, jolloin tavallaan sama luvittaminen. Tai sitten asiantuntijana, jos olet asiantuntijana jossain yrityksessä tai kunnassa tai kaupungissa. Asiantuntijan tehtävänä on kertoa niille ihmisille, jotka on työkavereita, että mitä tulee tapahtumaan. Mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan, mihin meidän täytyy varautua. Sen asiantuntijan tehtävä on seurata sitä lainsäädäntöä ja politiikkaa. Ja voin vaan miettiä, miltä tuntuu olla kehityspäällikkönä ja tavallaan niin kuin miettiä, että minulta täytyy tulla se tieto minun kollegoille, jotta he osaavat varautua asiaan. Tai turvallisuuspäällikkönä, tai ympäristöpäällikkönä, tai kiinteistöpäällikkönä, se vastuu on aika suuri. No mikä sitten tässä jutussa on, että älä huku tänne säädösviidakkoon, niin koska on näitä omakohtaisia kokemuksia siitä, että voi kauhea, että nyt se viidakko kohtaa raivaa ylitse minun, niin me ollaan nyt tuomassa tämmöinen uusi KIRA-alan lakipalvelu, jossa on ihan huippuluokkaa erilaisia asioita, eli siellä pystyy seuraamaan tulossa olevaa lainsäädännön muutoksia, siellä pystyy ennakoimaan EUsta ja Suomesta tulevaa kansallista näkökulmaa ja myöskin katsomaan, että mitkä on tällä hetkellä voimassa oleva lainsäädäntö. Mä annan nyt puheenvuoron Sadulle, niin Satu osaa kertoa siitä vähän tarkemmin. Joo, kiitos Pia. Todella hyvin niin kuin pohjustit ongelmaa ja myös osittain jo ratkaisua. Eli tosiaan me ollaan yhdessä Rakennustiedon ja Actsin kesken kehitetty sellaista palvelua, joka on siis digitaalinen palvelu, eli se tulee olemaan online ihan jatkuvasti. Ja siellä pyritään just vastaamaan näihin kysymyksiin ja jos sitä vielä jotenkin sillä tavalla hahmottelisi, että miksi se yksi ongelma, määrä on yksi ongelma, tietenkin koska sitä sääntelyä tulee koko ajan todella paljon, mutta sitten tietysti sekin, että kun siellä on niin kuin eri vaiheissa niitä eri asioita, niin se tekee siitä myös tosi vaikeaa. Eli tietyllä tavalla pitäisi pystyä ennakoimaan, niin kuin Pia sanoit, että mielellään muutaman vuoden tähtäimellä. Se on tärkeää just, että pystyy niin kuin ennakoimaan niitä riskejä, joita voi syntyä, jos ei ole ihan kartalla. Mutta sitten se toisaalta antaa myös mahdollisuuksia niin kuin uusiin liiketoimintamahdollisuuksiin. Eli pystyy ennakolta tietämään, että nämä hyvin suurella todennäköisyydellä tulee vaatimuksiksi, niin silloin esimerkiksi tuoteteollisuuden puolella voidaan löytää niihin ratkaisuja.
rakennustyömailla voidaan löytää niihin ratkaisuja. Ja siitä voi sitten syntyä Suomelle uutta liiketoimintaa ja sitä kasvua, mitä me tosi kovasti niin kuin kaivataan. Eli se ennakointi on sen vuoksi tärkeää ja se pitää tehdä hyvissä ajoin. Sitten voi olla myös tahoja, jotka haluaa vaikuttaa siihen lainsäädäntöön. Eli EU-hunkin päin voi käydä keskustelua siitä, että mihin se politiikka muuttuu ja mihin se lainsäädäntö niin kuin menee. Ja sitten on tärkeää tietää se iso kuva. Eli että nämä on ne asiat ja ne politiikkalohkot, jotka menee niin kuin eteenpäin ja pitää tulla aika iso töyssy, että ne pysähtyisi. En tiedä, mikä semmoinen töyssy olisi. Eli kyllä ne siellä etenee. No sitten siellä on se ennakointivaihe. Sitten on se, että ne tulee sinne valmisteluun. Eli on joitain asioita, joita voi ennakoida, niin kuin katsottiin nyt 26 vuonna tulevia. Sitten on ne, kun ne on siellä prosessissa. Ja sielläkin pitää pystyä vähän katsomaan, että mihin suuntaan ne menee, koska silloin ne on vielä muutoksen alaisia. Ja sitten on kolmas vaihe, se lainsäädäntö on voimassa. Ja silloin on jo todella kiire. Eli voi hyvinkin olla, että on muutama kuukausi aikaa siihen, että sitä lainsäädäntöä on sovellettava. Ja me pyritään näitä steppejä auttamaan ja tullaan auttamaan tällä palvelulla. Se palvelu on kattava. Se katsoo sitä lainsäädäntökokonaisuutta, jossa erityisesti tämä puhdas siirtymä tapahtuu. Se on se keskeisin ja merkityksellisin lainsäädäntöosio, joka rakentamiseen vaikuttaa. Joo, siinä varmasti oli nämä, mitä mulla tulee tästä nyt tässä kohdassa niin kuin mieleen. Mielellään kuulisin teidän näkemyksiä. Ehkä Pialla oli vielä jokunen kommenttikin tuossa. Mutta me tavallaan, jos pidätte mielessä noiden ahdistuneiden liiketoimintajohtajien, kunnan virkamiesten ja asiantuntijoiden ilmeet, niin pitäkää mielessä myös se alun nuori nainen, joka siellä oli, että let's get to the business. Eli että näitä asioita voi myös helpottaa, auttaa, tehdä selkeäksi ja yksinkertaiseksi. Ja sillä tiellä me ollaan tässä nyt rakennettu teille sellaista palvelua. Joo. Tulkaa kuulemaan tästä palvelusta lisää. Me julkistetaan se toukokuun 26. päivä ja meillä tulee olemaan sitten meidän sivuilla myöskin ilmoittautuminen sinne julkistustilaisuuteen, niin me kerrotaan siitä lisää ja voin sanoa, että mä en ole koskaan nähnyt mitään tällaista, mitä tulossa on. Ja niin kuin Satu tuossa äsken totesikin, että ei pelkästään se, että me torjutaan murheita, vaan meillä voi oikeasti olla myöskin jotain uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Ja se, jos mikä, on nyt tärkeää meillä rakennusalalla, koska nyt tuntuu olevan ihan hirveän tavallaan niin kuin vaikeaa saada tavallaan niin kuin tätä Suomea nousuun. Tosiaan tämä oli tekoälyn muodostama kuva asiasta. Ja itse asiassa ennen pääsiäistä pääsee jo ilmoittautua, että sinne pyritään viemään kyllä tässä ihan ennen pääsiäistä sitten ohjaamaan ilmoittautuminen tuohon tilaisuuteen. Mutta täällä tuli nyt kysymys, että onko lakipalvelu maksullinen? Kyllä joo, eli se tulee toimimaan samalla tavalla kuin nämä meidän muutkin verkkopalvelut, eli lisenssillä, johon kirjaudutaan sitten sieltä meidän normaalin kirjautumisen kautta. Joo, ja jos sen verran voin tähän täydentää, että ei me ihmiset myöskään niin kuin kadota, koska asiat on vaikeita, monimutkaisia, niitä on paljon, niin kyllä me sitten tässä palvelussa tullaan myös niin kuin ihmisinä, asiantuntijoina ja juristeina olemaan niin kuin teidän käytettävissä ja apuna, että varmasti tällaisia tietopaketteja sitten jatkossakin seuraa ja kuuluvat siihen palveluun. Janne on hienosti vastannut tuolla sellaisiin jo aika detaljitasonkin kysymyksiin. Katsotaan, sinne tuli uusi viesti. Se oli Jannelta. Nyt saa kommentoida, saa kysyä. Tässä on mitä ajatuksia tämä herättää. Voisin kysyä, että kuinka moni kuulijoista on sitä mieltä, että onko lainsäädännön seuraaminen tänä päivänä vaikeaa, siitä perillä pysyminen. Jos tuntuu, että on, niin saa peukuttaa. Mitä mieltä? Kyllä. Täällä on myös paljon. Peukkutulva tuli nyt säädöstulvan lisäksi. Juu, kiitos. Ja itse asiassa nyt täällä on myös muutama käsi ylhäällä. Ja ihan ensimmäiseksi taisi tulla
A oli varmaan peukutuksia, koska ajattelin, että joku halusi kysyä ääneen, mutta on. Täällä on yksi rohkea. Pasi, ole hyvä. Oliko sinulla kysymys, jota halusit kysyä ääneen? Kuuletko, Pasi? Vai jäikö vaan ehkä peukutuksesta käsi ylös? Tai sitten onko mikki jäänyt kiinni? Nyt on mikki pois päältä, ole hyvä. Ei ollut kysymystä, se oli vain peukutus. Tuli vahingossa. Peukutus. No niin. Ei mitään. Meillä ennakkokysymyksissä kysyttiin myös sellaista, että on aika vaikea tietää, mikä kuuluu niin kuin korjausrakentamiseen näistä säännöksistä, niin onko siihen tässä uudessa palvelussa tulossa apuja? Pystyykö näkemään, nythän niin kuin saattaa olla, että kuitenkin sit korjausrakentamisessa on jotain helpotuksia, niin miten tämä näkökulma, oletteko jo tässä kohtaa tavallaan kehityksessä, niin auttaako palvelu niin kuin ymmärtämään, että mikä koskee korjausrakentamista, mikä ei? Kyllä palvelu tietysti kokonaisuutena tulee sitten kertomaan niin kuin siitä, että mikä on niin kuin missäkin tavallaan toiminnossa niin kuin keskeistä. Eli kyllä varmasti semmoistakin näkökulmaa voidaan niin kuin pitää esillä ja kun se sitten tulee kuitenkin esimerkiksi selkeästi Suomessa pitää tehdä tämmöinen niin kuin suomalainen suunnitelma, kansallinen suunnitelma. Joo, moikka, moi. Siellä taisi mikki jäädä mikki päällä, kannattaa laittaa. auki, mutta eli kun me seurataan kaikkia strategiaa ja ohjelmia myös, niin kansallisestihan meidän täytyy sitten esimerkiksi tehdä tämä korjausrakentamisen suunnitelma, ja sieltä löytyy sitten ne ylätason vaatimukset, ja sitten tietysti sääntelyssä ne jakaantuu sitten yksittäisille yrityksille, että miten ja milloin sitten ja millä tasolla ja mitä pitää korjata, niin kyllä semmoisia asioita sieltä sitten käy ilmi. Ja samaten oli semmoinen spesifinen kysymys niin kuin maisemarakentamiseen, leikkivälineisiin liittyen, että vähän tavallaan sitä, että kuinka hyvin löytää sitten sen tietyn niin kuin omaa työtä koskevan segmentin sieltä. Täällä tulee tarkempia kysymyksiä. Janne on vastaillut noihin aurinkopaneeli- ja hiilijalanjälkikysymyksiin liittyen chatissa, että niihin löytyy vastauksia myös sieltä. Tässä kohtaa saa kysyä tai kommentoida. Sana on vielä vapaa ja meillä on ihan hyvin aikaa. Jos ei tule yleisön joukosta kysymyksiä, niin mä voisin kysyä nyt, kun te olette katsona tätä niin kuin rakentamiseen, asumiseen, kiinteistöihin liittyvää säädöstsunamia ja lakiviidakkoa, niin mikä on ehkä siellä semmoisena niin kuin isona nostona? Janne kävi hyvin läpi, että mitä kaikkia muutoksia ei ole niin kuin tänä vuonna, mutta jos saisi niin kuin kysyä, että mikä on mikä nousee päällimmäisenä mieleen, mikä on ehkä semmoinen niin kuin vaikutuksiltaan todella iso tähän meidän niin kuin KIRA-alalla jo tämän vuoden ja ensi vuoden aikana sitten täytäntöön viemässä, niin mitä sanoisitte, mikä on päällimmäisenä teille mielessä? Kysytään näin päin. Yksi ylitse muiden, jos pystyy sanoa. Kumpi haluaa vastata? No, mä voin vaikka aloittaa, että jos mä niin katson sitä sieltä isosta kuvasta, niin kyllä se on ihan selvää, että energiakysymykset niin kuin jatkaa kulkuaan ja se kytkeytyy tietysti ilmastoon. Eli kyllähän se myös niin kuin EUta ja Suomea pitää tietenkin kiireisenä. Eli meidän ilmastotavoitteet ja sitten koko se tavallaan se energiasiirtymä ja miten se myös niin kuin rakennuksessa tavallaan, niin kuin sanoin, että se avaa aika mielenkiintoisen näkökulman siihen, että rakennus onkin energian tuottaja, varasto ja sitten siellä on myös tämä materiaalipuoli, jossa myös on semmoinen aika mielenkiintoinen ajatus, että niin kuin rakennuksesta tulisi tämmöisiä uusia kaivoksia, materiaalikaivoksia. Niin se on myös minusta aika niin kuin mielenkiintoinen ajatus, jos visioista tulevaisuutta, että mihin ollaan menossa ja mihin sitä omaa strategista ajattelua kannattaa kiinnittää. Kiertotalous sitten
siihen liittyvänä, niin kyllä mulle se näyttäytyy, että nämä on ne suurimmat muutokset. Ja ne menee sitten läpi kaiken, julkisten hankintojen, rakennustuotevaatimusta ja niin edelleen. Samaa mieltä Sadun kanssa, että nämä on ne valtavat tsunamit, jotka sieltä niin kuin EUsta saakka vyöryy meille ja sillä sipuli. Sitten jos katsotaan niin kuin ihan rakentajan näkökulmasta, niin tämä rakentamislainsäädännön uudistuminen ja siihen liittyvät kaikki eri asetukset, niin ne tuottaa kyllä tosi paljon erilaista pientä muutosta ja vähän isompaakin muutosta koko tuohon rakentamisprosessiin ja kiinteistön hoitoon ja hallintaan. Eli on sellaista, miten mä sanoisin, jatkuvaa säätämistä eri asioiden kanssa. Se, mitä itse odotan niin kuin mielenkiinnolla, on sitten tämä kaavoitusta koskeva lainsäädäntö, eli nämä yhdyskuntarakentamisen ja yhdyskuntakehittämislainsäädäntö, mihin ne tulee viemään. Sillä on tosi suuria merkityksiä, jos ajatellaan hankekehitystä kokonaisuudessaan. Eli mä sanoisin niin kuin, pitkällä tähtäimellä olevaan niin kuin liiketoimintaan, niin se, että kuka maksaa ja kenellä on valtaa, niin se tullaan ratkaisemaan, kun nämä yhdyskuntakehittämis- ja yhdyskuntarakentamislaki saadaan aikaiseksi. Sitten ehkä yksi vielä kiinnostava, voisin nostaa vielä semmoisen vähän erilaisen sieltä strategiselta tasolta, että se on ehkä yllättävää, että EU:ssakin jopa pikkusen näkyy semmoista protektionismihenkeä. Eli siellä rupeaa syntymään niin esimerkiksi julkisiin hankintoihin tämmöistä Made in EU-ajattelua. Eli se on nyt nimenomaan sitä tavalla, että me ollaan jääty siinä kilpailukyvyssä jälkeen. Meidän pitäisi vähän saada niin kuin taklattua sitä Kiinaa ja näitä muita toimijoita. Ja silloin niin kuin, siinä saattaa syntyä myös vähän siis sellaista, että sitten ne kotimarkkinat ja siellä tuotettavat tuotteet, niin ne rupeakin olemaan sitten EU:ssa. Että ei enää katsotakaan silleen globaalisti kaikkea, vaan jotenkin niin kuin, vähän niin kuin suositaan sitä EU:ta. Ja siinähän muun muassa tämä hiilirajatullikysymys on niin kuin yksi ilmentymä, että pyritään tasapainottamaan sitä markkinaa sinne ulkomaihin päin ja sitten myös niin kuin tekemään niin kuin julkisissa hankinnoissa niin kuin EU:n toteuttajien niin kuin ja EU-materiaalien kautta niin kuin hankintoja, niin tämmöinenkin vire siellä on. Nyt Pia ehkä linja katkesi hetkeksi. Ole hyvä. Täällä on muuten yksi käsi ylhäällä, niin ehkä otettaisiko tässä kohtaa se? Nostaisin ton lisää. Okei, kuuluuko? Nyt kuuluu. Ole hyvä ja sitten otetaan kysymys linjoilta. Ole hyvä, Pia. Joo, täällä tuli tässä näin, kun tässä oli näistä aurinkopaneeleista ja muista, että ne ei koskisi suojelua ja muita. Mutta sitten energiatodistuspakettiin taas lisätään suojelut rakennukset ja yli 4 kuukautta olevat lomarakennukset. Niin tulee pientä ristiriitaa sitten tässäkin kohtaa, että mitä niillä sitten niin kuin todistetaan. Joo, tämä ristiriita on ihan todellinen ja se on jopa siellä energiatodistuspaketin siellä hallituksen esityksessä nostettu esiin, että näin on, mutta siellä on vähän katsottu, että ei sitä ole haittaakaan ja että sitten se, että täällä suojelun rakennuksella lasketaan tämän energiatodistus, niin sehän sitten tavallaan voi kuitenkin antaa sen rakennuksen omistajalle ideoita, miten tämän suojelurakennuksen energiatehokkuutta voi parantaa semmoisilla tavoilla, mitkä on sen suojelun näkökulmasta hyväksyttäviä. Eli on katsottu tavallaan se, että joku käy ja ottaa kantaa, on kuitenkin sen rakennuksen omistajalle enemmän hyödyksi. Joo, että ei ole niin kuin velvoittaa, että tarvii näillä toimilla, että sen voi itse sitten niin kuin miettiä vaihtoehdot näissä kohtaa. Joo. Haluaisitko Pia sanoa vielä tässä kohtaa jotakin? Joo, jos katkesi linja. Joo, eli mun piti sanoa siitä, että tämä tekoäly on asia, joka on meille sekä hyvä että paha. Ja siihen liittyvä lainsäädäntö on tosi tärkeää. Eli jos ajatellaan sitä, että me rakennustietona tuotiin tekoälyassistentti vuonna 2023 meidän palveluihin ja silloin ajateltiin, että nyt tavallaan tämä asia on ratkaistu. No,
Eipä tavallaan niin kuin aikaakaan, niin nythän tekoäly on kehittynyt ja se näyttää olevan myöskin paha. Eli jos me ajatellaan tavallaan sitä, että tekoäly alkaa kohta kaivaa tuolta netistä tekoälyn tekemää arviointia ja ties mitä aprillipiloja totuutena, niin se, että se luotettavan tiedon merkitys alkaa korostua yhä enemmän. Ja sen takia myöskin tavallaan se lainsäädäntö, joka liittyy tekoälyyn, niin olen varma, että se tulee lisääntymään merkittävästi EU:ssa ja Suomessa. Ja myöskin tavallaan se, että jokainen ymmärtää erottaa sen oikean asian väärästä asiasta, niin se tulee olemaan yhä vaikeampaa. Ja siksi luotettava tieto, että se tulee luotettavasta lähteestä, niin sen löytäminen on niin kuin hirveän tärkeää. Täällä on yksi käsi ylhäällä ja otetaan kysymys tähän kohtaan, jos ole hyvä, Jorma. Joo, kiitos. Tuosta hiilijalanjälkilaskennasta, niin ikään kuin tarjouksen arviointikriteerinä, mikä nyt julkisissa hankinnoissa tulee ymmärtääkseni pakolliseksi, niin tämä varmaankin koskee myös yhtä lailla infrasektoria, eli väylärakentamista, siltarakentamista myös, eli siellä tulee pakolliseksi tämä ikään kuin osaksi tarjousten käsittelyä ja myös arviointikriteeriksi sitten niitä kun arvotetaan. Oliko näin? Koskeeko hiilijalanjälkilaskenta ja hiilijalanjäljen arvot jatkossa myös väylärakentamista ja katu- ja tierakentamista? Vastaatko sinä, Satu, tähän vai Janne? Varmaankin Janne vastaa tähän. Janne käyttää minuutin nyt, että Janne tarkistaa vastauksen perusteet, puhukaa muuta sillä aikaa. Meillähän tämä toistaiseksi on ollut sillä lailla tosiaan, että jokuset tilaajat on jo periaatteessa nyt edellyttäneet sitä, ja se on ollut tarjousten arviointiperuste. Osalla se on kulkenut siellä mukana, mutta ei ole vaikuttanut tavallaan siihen tarjouksen arviointiin eikä vertailuun, niin sitten jotkut tilaajat ei ole siitä vielä välittänyt mitään, että se ei sinällään ollut edes mukana, niin tämä totta kai kiinnostaa, että tuleeko se yhtenäisesti jatkossa sitten tämmöiseksi niin kuin pakolliseksi käytänteeksi infrahankkeessa. Tuosta näkökulmasta, jos Janne saa tarkastettua sen kansallisen muutoksen, voidaan vaikka jälkikäteen vielä palata, mutta kyllä se varmasti sitä ainakin sieltä EU-tasolta hyvinkin helposti tulee, koska on ihan selvää, että siellä niihin julkisiin hankintoihin tuodaan nämä hiiliasiat ja kiertotalousasiat mukaan, että jollakin aikavälillä ihan varmasti on näin, että ne tulee säännönmukaistumaan. Ja edistykselliset tilaajat ehkä on myös tilaajilla omia hiilitiekarttoja ja vähähiilisyystavoitteita, ja se sitä kautta voi tulla sitten aikaisemminkin joidenkin tilaajien kohdalla. Täällä on myös kysymys, että jos suunnittelussa on valittu kohteeseen vähähiilisiä tuotteita. Aha, oli jollakin mikki auki. Eli jos suunnittelussa on valittu kohteeseen vähähiilisiä tuotteita kalliimpia tuotteita, ja rakennusvaiheessa nämä vaihdetaan neitsellisiä raaka-aineita sisältäviin halvempiin tuotteisiin. Entä jos suunnittelussa on valittu kohteeseen vähähiilisiä tuotteita suluissa kalliimpia, ja rakennusvaiheessa nämä vaihdetaankin neitsellisiä raaka-aineita sisältäviin halvempiin tuotteisiin? Ja kysymysmerkki. Haluatko joku tätä kommentoida? Itsellä oli mielessä se, että ylipäätänsä tuotevaihtojen aikana jatkossa täytyy olla tarkkana, että ne ei sitten niinku saa keikauttaa niissä rakennuksissa, missä on ne hiilijalan niinku ne raja-arvot, niin raja-arvothan ei saa sitten ylittyä tuotevaihtojen takia. Tämmöinen näkökulma ainakin itselleni on jäänyt niinku mieleen näistä keskusteluista. Et tuotevaihtoja toki voi jatkossakin tehdä, mutta sitten niin kun täytyy pitää kyllä huolta siitä, että myöskin päästään sitten vaadittuihin raja-arvoihin hiilijalanjäljessä, eikä sitten tuotevaihtojen takia niitä ylitetä. Onko tähän kommentteja, Satu tai Pia tai Janne? Oikeastaan voisin
kommentoida tavallaan tuohon hiilijalanjälkeen siellä infrapuolella siten, että tuossa äsken kun Jorma Kylliäinen kyseli tätä asiaa, niin tämä on yksi problematiikka, että tavallaan niin kuin eri tilaajat toimii eri tavalla. Ja yksi vaihtoehto siihen, jos tällaista muuten ei tule, niin on se, että me otetaan sinne infraryllin laatuvaatimuksiin myöskin nämä asiat, jolloin itse näen sen sillä tavoin, että silloin tulee yhtenäinen laatuvaatimustaso koko Suomeen, jolloin jokaiseen tarjoukseen ei tarvitse tilaajan lähteä erikseen miettimään sitä asiaa, vaan voi soveltaa sitä infraryllin vaatimusta. Ja sitten toisaalta myöskin tarjouksen antajien, niin se on helpompaa, kun tiedetään, että kunnassa A se on näin ja kunnassa B se on näin ja myöskin elyn tai Väyläviraston hankkeisiin laskettaessa tarjousta, niin se on sillä samalla tavalla. Nyt mä katson kelloa ja mä kiitän nyt Satu, Janne ja Pia teitä. Ja me ollaan nyt itse asiassa mennään pari minuuttia yli ajalle. Mä vielä voisin kuitenkin vinkata tässä kohtaa kaikille muistattehan laittaa jo nyt kalenterin tuon Pian ja Sadun mainitseman päivämäärän. Itse asiassa voidaan laittaa tuohon jälkipostiin, kun lähetämme teille alkuviikosta linkin tallenteeseen ja näihin esitysmateriaaleihin, niin muistutuksena se uuden palvelun julkistusajankohta ja päivämäärä. Ja muutama vinkki nyt tulevista tapahtumistamme. Eli perjantaisin aamukahvisarjamme jatkuvat näitä ohjelmat ja ilmoittautumiset löytyy sieltä meidän verkkosivuilta. Meiltä löytyy myös tallenteita monistakin meidän maksuttomista tilaisuuksista. Tässä niin kuin yksi esimerkkinä. Ja me myös koulutamme muun muassa tuohon ympäristövastuullisuuden johtamiseen rakennushankkeessa ja ylläpidossa on tulossa koulutuksia kevään aikana. Samoin tässä muutama muu meidän koulutustilaisuus tuolta keväältä. Ja sitten vielä ihan mainintana sokerina pohjalla me ollaan Turun yliopiston kanssa tekemässä tästä ESG:stä niin kuin vastuullisuus kiinteistö- ja rakentamisen liiketoiminnan kehittämisessä, eli ajatuksena, että ESG ei ole vain raportointia raportoinnin vuoksi, ja perehdytään nimenomaisesti niihin kiinteistötasoisiin ESG-vastuullisuuskriteereihin asuinkerrostalon fokuksella, ja tilaisuus on tuolla Turussa, ja kaikki ovat lämpimästi tervetulleita. Toivottavasti paikan päällä myös nyt muutama sieltä Turun suunnalta, niin tässä voisi olla mielenkiintoinen tilaisuus, jos ESGkin koskettaa sitä omaa työpöytää. Ja tuutte saamaan myös, ellette ole jo saaneetkin tästäkin virtuaalisesta aamukahvista palautelinkin sähköpostia. Toivotaan kovasti palautetta, niin risuja kuin ruusuja, olimmeko aikasi arvoisia. Kiitos kaikille. Kiitos ja hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua kaikille ja kiitos Kiitos. kaikille kuuntelijoille. Moi moi! Kiitos. Moi moi. Hyvää viikonloppua. Hei hei!